tämän, mutta onko tämä keinon käännettä? Joo. Ei, ettei vaan käännettä. Halleluja. Kokeilin, jos mä saan nää. Ki Jenkins, kun oli täällä, hän ei voinut käyttää näitä, koska mä varmaan yritin laittaa hänelle ne väärinpäin. Sitten ne ei pysynyt. No niin. Halleluja. Sitten on vielä tällaisetkin. Naisille ei aina ole tämmösiä niin kuin vaatteita, mitä voi laittaa. Niin nyt on tälläkin. Me kiitetään Herraa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ylistys ja kunnia. Kiitos Herra Pyhän Hengen lahjasta, joka vuodatettiin myös pahanoille Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ottakoon kukin teistä kasteen. Niin te saatte syntinne anteeksi ja niin te saatte Pyhän Hengen lahjan, sillä teille ja teidän lapsillenne on tämä lupaus annettu. Kiitos Herra siitä, ylistys ja kunnia. Kiitos Herra, että helluntai on nyt tulossa ja Pyhä Henki kuuluu kaikille ja meillähän on Jumalan Henki, mutta me kiitetään, että se saa vallata lisää tilaa Jeesuksen nimessä, sillä Johannes kasvoi vedellä parannuksen, mutta sitten tulee hän, joka kastaa Pyhällä Hengellä ja tulella. Kiitos Herra, että sinä olet tullut kastamaan Pyhällä Hengellä ja tulella, jotta on vahva seurakunta, hengessä vahva seurakunta. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia. Kiitos Pyhästä Hengestä ja tulesta. Kiitos Jeesus siitä. Ylistys ja kunnia. Helluntaihan on tosi merkittävä juhla uskoville. Jos ajatellaan niin kuin Israelin kansaa, niin miespuolisilla oli velvoite mennä Jerusalemiin kolmena juhlana, pääsiäisenä, helluntaina ja sitten lehtimajan juhlina. Ja muistatte, kun lehtimajan viimeinen suuri päivä tuli, niin Jeesus sanoi tai julisti voimakkaalla äänellä, se on Johannes 7:37-38, jolla on jano, tulkoon minun tyköni ja juokoon, joka uskoi, niin kuin Raamattu sanoi, hänen sisimmästään on juokseva elämän veden virra. Mistä hän sanoi sen? Hän sanoi sen hengestä, joka oli tuleva, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesusta ei oltu kirkastettu. Mutta tämäkin liittyy siinä mielessä helluntaihin, koska meillähän on nyt ne elämän veden virrat. Pyhä henkeä puhutaan virtana ja myöskin tulena, öljynä ja erilaisia sinettinä. Pyhän Hengen sinettinä ja sitten öljynä, niin kuin me tarvitaan tuoretta öljyä, tuoretta voitelua. Ja mikä on sopivampi aika puhua siitä kuin helluntain aatto. No niin, no sitten jos ajatellaan sitten pääsiäistä. Pääsiäinen, mihin Keijo jo viittasikin, niin kun vanhan testamentin nämä uhrit, nehän peitti ne synnit väliaikaisesti. Ne peitti ainoastaan ne synnit. Mutta Jeesus Kristus on yhdellä ainoalla uhrilla ainiaaksi tehnyt täydelliseksi meidät, joita pyhitetään. Ja se on todella poistanut ne synnit, pyyhkinyt menneet, nykyiset ja tulevatkin. Mutta tietysti Johanneksen kirjat sanoo näin, että jos joku sanoo, että ole syntiä tehnyt, niin hän on valehtelija. Koska meidän tulee tuoda ne Herran eteen. Otetaanpa se täältä näin Johanneksen. Ja sitten myöskin me voitetaan karitsan veren kautta ja todistuksemme sanan kautta. Mutta täällä syntien tunnustamista, sitten mä puhun tästä toisesta tunnustamisesta, koska laskua sitä aina hyvin muistuttaa. Ensimmäinen Johanneksen kirja luku 1:8. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, ettemme ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi ja hänen sanansa eivät ole meissä. No tämä liittyy siihen aikaan, kun oli tämä gnostilaisuusvaikutus, jos ajateltiin, että tämmöinen laissez-faire, tee mitä haluat ja näin, niin Johannes joutui kirjoittamaan tästä asiasta. Mutta mikä on meidän luonnollinen reaktio, jos me ollaan möhlitty? Luonnollinen reaktio on niin kuin Aatamille ja Eevalla, mennä piiloon tai vältellä Jumalaa, kun meidän tulisi päinvastoin tuoda ne Jeesuksen veren alle ja sitten mennä taas vapaana eteenpäin. Kun paholainen on meidän veljemme syyttäjä ja jos me ei tuoda niitä Herran eteen, niin sitten se alkaa siellä kolkuttamaan. Ja kun meillä on se oma tunto, niin se alkaa häiritä siellä omassa tunnossa. Se on hyvä tunnustaa Jeesukselle synnit, mutta niin kuin Asko usein sanoi, että meillä on tärkeämpi, siis vieläkin tärkeämpi, jos mahdollista, uskon tunnustus, mitä me ollaan Kristuksessa tietysti.
Että me ollaan voitettu Karitsan veren kautta ja todistuksemme sanan kautta, emmekä rakasta henkeämme, vaan olemme alttiit kuolemaankin. Todistajahan tarkoittaa sellainen, jolla on todistusvoima, joka annettiin helluntaina, mutta todistaja on myöskin marttyyri. Ja tässä nähdään sitten, miten tämä etenee. Pääsiäisenä Jeesus sovitti meidän synnit ja sitten hän nousi hän ylösnousi kuolleista ja sitten hänet korotettiin taivaaseen, kun hän oli ilmestynyt 40 päivän aikana ehkä 400 ihmiselle Raamatun mukaan. Monet nämä vanhan testamentin pyhät nousi ylös haudoistansa ja Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, mutta sitten hänet korotettiin taivaaseen ja kun opetuslapset vielä ihmettelivät, mitä ihmettä, niin enkelit sanoivat, että Galilean miehet, mitä te ihmettelette, tämä sama Jeesus on tuleva takaisin samalla tavalla kuin näitte hänet taivaaseen menemään, eli pilvissä. Hänet korotettiin taivaaseen ja 50 päivän päästä laskettiin pyhän hengen tuli. Helluntai tuli. Ja siihen alkuseurakunta perustui. Ja Jeesushan sanoi sitten apostolien teossa ennen kuin hänet korotettiin taivaaseen, että hän antaa teille todistusvoiman. Heidän piti odottaa juuri tätä helluntai tulta, koska perkele laittaa kyllä vastaan niin kuin meidän rakas ystävämme tai sisaremme. Voi, ennen kahtelen menoa, niin voi tulla kaikkia tämmöistä näin, ja sitten tuleekin vapautus, koska sehän yrittää estää Jumalan asioiden etenemistä, mutta pyhä henki antaa meille sen voiman. Ja täällä Jeesus sanoi siis apostolien teossa luvussa 1:8, vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajiani, sekä Jerusalemissa, että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Tämä todistajan tarkoittaa sellaista, mikä myöskin demonstroi Jumalan sana. Eli sulla on todistusvoima, kun sulla on Jumalan henki. Ihmisten ottaa vastaan sen tänne, kun meillä on Jumalan henki. Eihän ne ota vaan pelkästään inhimillisen tiedon viisauden sanoja, vaan meillä on todistusvoima. Pyhä henki vahvistaa sen, mitä me sanotaan. Meillä on itse asiassa maailman paras tuote, jos sanotaan näin, koska meillä on Jeesus evankeliumi, ja evankeliumi on Jumalan voima. Mutta todella niin helluntain jälkeen vasta tämä uusi liitto sitten todella perustettiin, tai helluntaina. Ja sitten tämä pyhäkin vuodatettiin, mutta se oli 50 päivää Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. Helluntaitahan kutsutaan myöskin Bibliassa 50. Ja ajatelkaa, kun heidän piti odottaa pyhää henkeä. Ei he tiedä, mitä pitäisi odottaa ja mitä tuleeko pyhä henki, millainen hän on ja mitä tapahtuu. Kyllä he näki Jeesuksen toiminnassa, opetuslapset oli nähnyt pyhän hengen ja Jeesus puhalsi, että ottakaa pyhä henki, mutta ei tiennyt, millä tavalla se tulee. Niin loppujen lopuksi siellä oli varmaan aika paljon ihmisiä yläsalissa rukoilemassa 10 päivää. Sitten osa lähti kamelikaupalle ja osa meni perheen luo ja ne kyllästyi siihen odottamiseen. Mutta ne, jotka oli siellä sinnikkäästi, niin sitten helluntaipäivänä, 50 päivää Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, pyhä henki tulee yhtäkkiä. Ja usein Jumalan asiat tapahtuukin yhtäkkiä. Meillä voi olla inhimillisesti semmoista halua, ehkä kaikki ei ole niin spontaania, että halutaan asia, jolla on järjestys ja tällä näin, että me voidaan hallita tai saada kuvitteellinen ajatus, että me hallitaan asioita. Mutta pyhä henki vuodatetaan jakeessa 1. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla, niin kuin me täällä. Ja yhtäkkiä tuli humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko sen huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi, alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, kuin henki puhuttavaksi antoi. Eli tässä puhutaan jo tuulispäästä, tulesta. Ja sitten nämä Jerusalemissa olevat, jotka olivat juhlimassa tätä helluntaita, koska helluntai oli sadonkorjuun juhla juutalaisilla, niin oli juhlimassa sitä sadonkorjuun juhlaa, ja kaikkihan nämä vanhan testamentin juhlat saa täyttymyksen Jeesuksessa. Niin oli juhlimassa tätä sadonkorjuun juhlaa, ja ne ihmetteli, vähän niin kuin Keijo täällä, kun täytetään pyöllä hengellä, tulee tätä iloa, niin kuin Tomilla on paljon sitä iloa. Siis silloin meissä näyttää, että meissä on jotakin vähän tämmöistä näin enemmän. Mitä sä oot, oppilat kysyi silloin, kun mä aikoinaan tein vielä opettajan keikkoon, niin kysyi, mitä sä oot niin oikein vetänyt? Mä aloitan tätä samaa. Se oli musta hyvä. Joo, se oli tosi hauskaa, kun nuoret on niin aitoja. Mitä sä oot vetänyt? Mä aloitan tätä samaa. Niin täällä on, en mä ollut siinä kielessä yhtään harrassa, koska täällä sanotaan näin. Ne sanoivat, että hei, toiset pilkkasivat heitä, toiset ihmettelivät, että mitä tämä mahtaa olla, että he puhuu Jumalan suuria tekoja.
Mutta toiset pilkkasi ja sanoi, ovat täynnä makeaa viiniä. Ajatelkaa, kun Jeesus muutti veden viiniksi, jolla hän osoitti kirkkautensa. Mutta tämä on sitä todellista viiniä, alkuperäistä viiniä, mistä ei tule krapula, jossa on Kolkatalla maksettu laskutkin etukäteen. Pyhän Hengen viiniä, se on voimaviiniä, joka vahvistaa meidät. Mutta Pietarihan kokosi itsensä sitten, koska hän oli niin täynnä Pyhän Henkeä. Ja tämä sama henkilö, joka oli kieltänyt Jeesuksen palvelustytön edessä oman nahkansa säästämiseksi, koska se oli niin painostava se tilanne, niin Pietari astui esiin ja sanoi näin: miehet, juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvaiset, olkoon tämä teille tiettävä, ottakaa minun sanani korviini. Eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette, eli jotain niissä oli, että he ajattelivat, koska ihminen ei kestä sitä Jumalan hengen voimaa kuin tietyn määrän. Sen tähden me Taimaassa tarvitaan tämä ylösnousemus ruumis. Muutenhan meitä pitäisi kannella joka puolella. Ei siitä tulisi mitään, me oltaisiin siellä koko ajan. Me tarvitaan se ylösnousemus ruumis, joka on kirkastettu ja näin. Mutta heidät voimaannutettiin helluntaina. Tähän perustuu koko seurakunta, eli seurakunnalla tulee olla voima. Pyhän Hengen voima. Muutenhan meillä ei ole merkitystä tässä maailmassa, eikä me uskalleta puhua totuuttakaan. Me tehdään kompromisseja oman edun tähden, tai en mä sano me. On ihmisiä, jotka on luontaisestikin tavallista rohkeampia. Mutta Pyhä Henki antaa semmoisen voiman, että sulla on todistusvoima puhua Jeesuksesta, ja hän vahvistaa sen sanan ihmeiden ja merkkien kautta. Eli sitten niin kuin täällä tänään käytiin kasteella, niin täällä puhutaan, Pietari sanoi sitten Jerusalemin asukkaille, tehkää parannus, ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Okei, joillakin on tullut jo Pyhän Hengen lahja, kun on viivyttänyt sitä kasteelle menoa, niin ennen kuin he meni kasteelle. Mutta pääasia, että meillä on Jumalan henki, ja se on semmoinen ihan ykkösasia. Mutta sitten jos ajatellaan vielä näitä lehtimäjuhleja, no meillähän joulu on niin kuin länsikulttuurissa, kristikulttuurissa kovin semmoinen merkityksellinen. Jeesus syntyy ihmiskunnan vapahtajaksi, olko hänen tarkka synnynhetkensä milloin tahansa. Siitä on paljon, niin kuin, että onko hän syntynyt todellisuudessa lehtimajajuhlajan tai pääsiäisen aikana, koska se olisi yksi näistä kolmesta suuresta juhlasta. No, oli miten oli, mutta lehtimajajuhlat on ollut merkityksellisiä, koska siellä Herra antoi käskyn, että meidän tulee juhlia Herran edessä 7 päivää. Juhlia ja iloita. Ja Herra sanoi vielä näin, ja älkää olko murheelliset, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne ja voimanne. Ja valtava riemu kuuluu siltä pitkälle. Eli nämä kaikki Vanhan testamentin juhlat jo viittaa siihen, että täällähän muuten apostolien teossa puhutaan, että kun ne rukoili, niin he tuli täytetyksi ilolla ja pyhällä hengellä. Eli ilo ei ole syntiä, vaikka Suomen kristikulttuuri, uskonnollisuus on yrittänyt sitä laittaa, että itku pitkästä ilosta, ei se ole välttämättä uskonnollista, vaan sitä semmoista maailman henkeä. Itku pitkästä ilosta, ja jolla onni on, se onni niin kätkekö. Mutta meidän ei pitäisi kätkeä tietysti Jeesusta. Ja ilo Herrassa on meidän väkevyytemme ja voimamme. Iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, eikä rituaalisääntöjä, vaan varmuuskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Eli on aivan ok, että me ollaan iloisia. Jeesuskin riemutsi hengessänsä ja sanoi, että hän iloitsee siitä, että Herra on salannut, taivaan isä on salannut nämä viisalta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsen mieliselle. Kiitos Herra, sillä niin isä sinä olet hyväksi nähnyt. Mutta me kiitetään myös siitä, että vielä koskien hengellisiä lahjoja lopuksi, niin se ei tarkoita, että me oltaisiin jotenkin semmosia vaan Pyhä Henkihän antaa viisautta. Yksi Pyhän Hengen lahja on viisaus. Viisauden sana käyttää tietoa oikein. Yliluonnollinen viisaus, mitä me puhuttiin tuossa antamisen yhteydessä esimerkiksi. Mutta kaikilla elämän alueilla Jumalan antama viisaus, käyttää tietoa oikein. Ja sitten myöskin uskonlahja. Usko tulee kuulemisesta, Jumalan sanan kuulemisen kautta. Mutta uskon armolahja on vielä erikseen sellainen lahja, joka herättää kuolleet. Se on Jumalan kaltainen usko, joka lasketaan siihen hetkeen. Ja sitten tietysti profetia. Me profetoidaan sen mukaan, kun meillä on uskoa. Mutta Vanhan testamentin aikana profeettaa kutsuttiin näkijäksi. Mutta Raamatun mukaan, kun meillä on nyt tämä Jumalan henki helluntaina, niin silloin nuorukaiset näkyjä näkee, vanhukset unia uneksuu ja palvelettajat profetoivat, eli ennustavat.
näkevät. Meillä on ihan, ei me tarvitse mennä menekään mediolle kuuntelemaan jotain valehtelevia demoneita, vaan meillä on Jumalan henki, joka näyttää meille asioita. No tämä on tietysti täällä selvä, mutta ehkä ei ole katsottu. Ja sitten sitten on voimateot, Herran voimateot, ja nämä on kaikki tietysti palvelulahjoja Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja pyhä henki, niin kuin kehitys mainitsi, voi antaa minkä tahansa lahjan, mihin tahansa tilanteeseen. Terveeksi tekemisen lahjat on erittäin tärkeitä lahjoja. Muuten vielä tuosta kätten päälle panemisesta. Täällähän on tosi voideltuja ihmisiä, jotka laskee käsiä päälle. Tämä ei ole nyt teille. Mutta älkää hämmästykö, kun Maria Licciardo tulee, niin silloin hän on tosi tiukka, että hän, ei muu kuin hän laskee kädet päälle. Mä joudun aina siitä sanomaan, en nyt halua viitata kehenkään, koska Raamattu sanoo, että tuntekaa ne, jotka työskentelevät teidän keskuudessanne. Mutta kun tänne tulee ihmisiä, joita me emme tunne, niin sen tähden hän on tosi tarkka, koska hän ajattelee sen sillä tavalla, että sit sieltä voi siirtyä niitä näin. Se on, siinä on niin kuin joka kerta tällainen näin. Mutta me voidaan laskea käsiä niin kuin, siis tämmöinen, että kun sä lasket kädet pään päälle, mitä Karilla on valtava armoitus, niin sieltä lähtee se voitelu ja se virran tulee olla puhdas. Mutta sitten jos tulee esimerkiksi henkilöitä, niin kuin jossain seurakunnassa oli tullut noitia, ne laskee käsiä ihmisten päälle, niin mitä silloin tapahtuu? Tiedätkö, mitä sieltä siirtyy? Se virran pitää olla puhdas. Tämä on niin kuin ihan kirurgin toiminta. Meillä tulee olla puhdas, pyhitetty elämä, jotta se virta, se hengen virta, mikä tulee tietysti taivaasta, mutta myöskin uskovien kautta, niin sen tähden on hyvä aina myöskin, Raamatussa on jopa tällainen, että päätetään, että älä ole liian kerkeä laskemaan käsiä toisten päälle, mikä liittyy tietysti siihen, että älä niin kuin, ole osallinen heidän synteihinsä. No otetaan vaikka tämmöinen luterilainen lähetysseurakunta, he erotti ja siunas palvelutehtävään kaksi homoseksuaalia niin Jerusalemiin. No siitä tuli romahdus, mutta se, että he teki juuri näin, että he erotti palvelutehtävään ja laski näin. Se olikin, he asettuu osalliseksi tähän. Että nämä on semmoisia pyhiä asioita, ja Herra antaa meille viisauden näissä asioissa. Ja meillä on myöskin auktoriteetti pimeyden, valtojen ja voimien yli. Ja mieluummin, että lasketaan käsiä ihmisten päälle paljon, mutta tietysti näin, että sanon vaan tuosta, kun tuo Mari on tulossa, niin siinä on monenlaista, mutta me kiitetään siitä, että tämä Jumalan profeetta tulee. Kiitos, ylistys ja kunnia. Herrat, annat meille nyt. Herra, oikein virvoituksen, kiitä Herraa minun sieluni, slavara toorevi diotsin kuarama, slavara toorevi diotsin kuereme, siias jessua, slavara toorevi diotsin kuereme, siias jessua, slavara toorevi diotsin kuereme, siias vaparama, sakara toorevi diotsin kuarama, slavara toorevi diotsin kuarama, sakara toorevi diotsin kuarama, slavara toorevi diotsin kuereme, jessua. Kiitos Herra, että me saadaan päästä osalliseksi ja arvoa parhaita armolahjoja. Me kiitetään Herra kaikesta tästä. Jeesuksen nimessä näistä lahjoista, myöskin henkien erottamisen lahjasta. Ja kiitetään siitä, että me voidaan nähdä henkimaailmassa, mikä henki puhuu Jeesuksen nimessä. Herra rakas, kiitos Herra myöskin kielistä ja kielten selittämisen lahjasta, jotka vastaa tätä profetian lahjaa. Mutta kokouksen alussa tuli nämä terveeksi tekemisen lahjat. Me kiitetään siitä, että saadaan oikein anoa näitä terveeksi tekemisen lahjoja, koska Suomessa ja lähipiirissä meillä on niin paljon ihmisiä, joilla on raihinautta ja kaikenlaista vaivaa, niin me anotaan oikein erityisiä terveeksi tekemisen lahjoja, että ihmiset kokee konkreettisesti, että Jumala on meidän keskellämme, että heidän on helpompi siirtyä uskoon. Jeesus rakas, ja myöskin, että Kristuksen ruumis ottaa haltuun sen, mitä Jeesus on omalla verellään lunastanut. Kiitos Herra siitä. Kiitos Herra, että täytät ja käytät meitä pyhällä hengellä ja tulella Jeesuksen nimessä. Aamen. Gloria Jumala. Hyvä. Kiitos teille. Aamen. Aamen. Hyvä puhe.